Nyt kuva vissiin jo. Noniin. Eli biologia, lusikallinen. Toka lasi tuolla pojalla. Mikä? 1,5 biologia per lusikallinen ja 10 sekunnin jauhaminen. NYT nyt. 10 minuuttia jauhaa. 10 minuuttia. Kottoon pidät ei taju. Anna sitä piimää. Eikö 10 sekuntia ollut jo? Onko se olla kännykkä sit lähdössä? Lahti taju. Mikä on fiilis päivä? Älä keuhkoihista vedä ainakaan. Aika paljon tulisempaa kuin jalaperä. Ei vois ulospäin puhalla kun polttaa. Ei vaikka. Ihan kuin ois koukku sulla. Nyt se vasta tuli se. Mä en pissää. Varmaan helvetin huoltumasta. Ota Antti vähän vettä täältä ja helpotaan. No, niin. Ois laita. Nyt tuli vedet siinä. Siis tää ei oikeesti auta yhtään. Ja et suuhu. En mä pysty puhua. Ai saatana. Kielensä. Pidä suu auki. Näin. Tommi vaan vittu nauraa mut käsiin. Mä oon punainen kun palautat ja Tomikin. No ei saa kyllä ihan vitusti, mutta mä oon tehnyt tätä 2 kertaa. Vähän pöllii siitä päälle. Eikö auta yhtään ulkoa? Mitä sun kennät täällä? 120. Tää on paha jo, vittu. Ei. Kyllä mä niin tyytyväinen. Melko tulinen toi. Voi kaistaa liman. Liman. Tulee heti takas vittu, kun sitä vetää. Se tulee heti takas. Tänne pitää joku tunnin verran suus sitä. Kun ei se auta sitä sielläkään kuin hetki. Tipuittain. Maistavat itse. En mä halua maistaa. Mulla on muutenkin makoisesti pois ollut jo 2 päivää. Ei se tunnu edes. No sitten se on hyvä vetää. Huuletti polttaa vittua. Okei, ottaa mihin voi vittu riistää kuolata. Habanero tuohon voi. Siellä on muuten talouspaperikin. Ai vittu, nyt tuu enää. Jokainen pulssi on alkanut paranemaan. No nyt se on enää 100. No voi vittu. Se on vaan se jännitys mikä siinä. Ennen sitä ottamista. Ei tää näin paha. No tuntuu, alkaa vähän puutuppaista.
Ei tunnu enää poskis yhtään mitään. Tomi haluaa. Kielen sivut tuntuu vittu kun joku olisi sytkärikaan siihen. Ja kielen alta huulet polttaa niin vitusti. Kurkku ei oikeastaan enää polta. Ei mulla tuntuu, kun kieli tuntuu sanoa, että se olisi jossain hiiliä suusta jotain. Maistuu.